Hanasaarihan on suomalais-ruotsalainen kulttuurikeskus. Päätehtävä on edistää Suomen ja Ruotsin välistä yhteistyötä kulttuurin alalla, mutta myöskin niin kuin esimerkiksi elinkeinopiireissä ja kaikissa tämmöisissä tasa-arvokysymyksissä. Se on erittäin mielekästä olla töissä Hanasaaressa ja Ravintolaplatsissa, että tietää, että kaikki tämä raha, mitä me tehdään tällä liiketoiminnalla, eli hotellin ja ravintolan liiketoiminnalla, niin nämä rahat menee tämmöisten aika järkevään tekemiseen ja niin kuin hyvän tekemiseen, että se edistää tätä yhteistyötä Ruotsin ja Suomen välillä. Ravintolaplatshan on siinä mielenkiintoinen ravintola. Mehän ollaan hotelliravintola. Meillähän on aamupalaa, meillä on kahvituksia, meillä on paljon kokousvieraita, meillä on kokouslounasta. Välillä meillä on tämmöisiä istuvia lounaita, mutta sitten varsinaisesti à la carte avataan silloin illalla aina. Hanasaari on työnantajana kanssa niin kuin aivan mahtava ja jotenkin paikkana tämä koko kulttuuritoiminta mukaan lukien, niin tämä tekee tästä tosi mielenkiintoisen työpaikan. Kyllä tämmöinen niin kuin lehtiartikkeli, arvostelu, kyllähän se lämmittää sydäntä ja se on niin kuin koko tiimille niin kuin semmoinen hyvä kiitos. Että niin kuin mä näen sen, että se ei ole todellakaan niin kuin mun aikaansaama juttu, vaan se on niin koko meidän tiimin kovaa työtä niin kuin vuodesta toiseen. Perustekemisellä, kun päivästä toiseen tekee asiat hyvin ja tekee ne samalla tavalla ja koko tiimi uskoo siihen prosessiin, niin tämmöisiä niin kuin tuloksia saadaan aikaiseksi.